Terve! Se olisi videoblogi osa 2 ja tällä kertaa aiheena silhuettikuvat, erityisesti silhuettihääkuvat. Näistä silhuettihääkuvista on tullut vähän sellainen oma trademark, jos näin voisi sanoa. Ja niistä tulee myös aika paljon kyselyä, että miten ne tehdään. Ideahan niissä on oikeasti hyvin yksinkertainen. Tarvit salaman, radiolähettimet ja itse tykkään käyttää tällaista bounceria vielä siinä salamassa. Tän bouncerin idea on se, että se jakaa sen valon vähän isommalle alueelle vähän tasaisemmin. Ja perusidea on se, että tää valo laitetaan kohteen taakse. Eli jos nyt puhutaan vaan näistä hääkuvista, niin hääparin taakse laitetaan siis valo. Semmonen 2-3 metriä. Se on melkein testailu, että milloin se näyttää parhaalta, mutta me itse tykkään käyttää tätä bounceria. Tää mahtuu kivasti sinne hääparin taakse, ei kuitenkaan mahu mitään kauhean isoa valomuokkainta. Tää on kiva tällainen pikkunen. Tää menee hyvin jemmaa hääparin taakse. Ykkösjuttu kuitenkin tossa silhuetissa. Toi valaisu on tosi helppo, mutta ykkösjuttu on se, että sä oot bongannut jonkun hyvännäköisen maiseman. Ja yleensä hyvännäköinen on hyvin simppeli. Nämä on kuitenkin tosi laajoja kuvia, siinä ei voi olla kauheasti kaikkea. Tai totta kai voi sen silhuetin ottaa lähäristäkin, en sitä tarkoita, mutta oma tyyli on kuitenkin yleensä silleen, että siinä näkyy aika paljon sitä miljöötä mukana. Niin se miljöön täytyy olla tosi simppeli ja sellainen muutenkin, just sellainen, että siellä ei ole liikaa elementtejä. Ja sit kun sä oot bongannut sen paikan, sä katsot, että mihin sä laitat kohteen, tämän hääparin, ja asettelet ne siihen. Nämä silhuettikuvathan on sikäli helppoja tehdä, että kauhean montaa poseerausta ei oo. Toki koitan aina keksiä lisää, mutta kun silhuetti tuo vaan ne muodot siitä hääparista, niin siinäkään ei voi kauheasti, siinä ei ole älyttömästi pelivaraa. Itse on noit kuvannut paljon, niin se oma tyyli on vähän hioutunut, että siinä on sitten semmosia pieniä nyansseja, mitä itse katsoo, just lähinnä siinä sommittelussa ja siinä maisemassa ja muutenkin semmosia pieniä jippoja, että käyttää tiettyä linssiä. Me yleensä käytän noihin laajoihin just 3.5 tai sit välillä laajempaa, mutta yleensä tätä 3.5 millistä 1.4. No silhuetit on kaikista helpoin ottaa yöllä tai ainakin hämärällä silleen, että ei ole kauheasti luonnonvaloa tarjolla. Että sit sä vaan valaset sen takavalolla sen kohteen ja sit se pomppaa sieltä pimeyden keskeltä. Sit se aukkoa ja valotusaikaa ja isoherkkyyttä säätämällä sitten valitset sopivan kombo, että sä saat kuitenkin sitä miljöötä myös vähän mukaan siihen. Et siinä auttaa sitten, että on kunnon valovoimaiset linssit ja joskus tulee käytettyä jalustaa, jos tosi pimeässä tulee noita kuvattua. Toki silhuettikuvia voi ottaa ilman takavalojuttuakin, että se on enemmän vaan minun oma tyyli, mihin me on tykästynyt. Mutta ei sitä aina tarvii. Tietenkin auringonlaskuaikaa saa silhuettikuvia kaikista helpoita. Kaikki tietää sen. Tai ylipäätään, kun taustassa on tosi paljon enemmän valoa kuin mitä etualalla. Et se voi onnistua joskus ihan päivälläkin, että laitat hääparin tai laitat kohteen varjoa ja tiedät, että siellä taustassa on älyttömästi valoa, niin se valoerohan tekee sen silhuetin, ettei siinä ole sen kummempaa. Sitten välillä voi käyttää kaikkia semmosia pieniä tehokeinoja. Esimerkiksi, että se valo vuotaa sieltä hääparin välistä tai jostain sivusta. Sillä voi saada siistejä juttuja. Sitä ei ehkä kannata tehdä kauhean ilmiselvästi, se yleensä vähän tuhoaa sitä tunnelmaa. Mutta silleen hienoveraisesti sillä voi saada aika makeita efektejä. Esimerkiksi mulla tää yksi kuva tässä on otettu sumusena päivänä, niin se sumu tekee aika hienoja juttuja sille takavalolle, että sit laittaa sitä valoa vaan vähän kauemmaksi siitä parista. Nämä silhuettihääkuvat on aika siisti lisä siihen hääpäivän tavalliseen kuvasatoon. Näillä saa vähän semmoista wow-efektiä. Niitä on muutenkin kiva tehdä. Niistä saa yleensä näyttäviä ja aika semmoista taulumatskua, että me on monelle hääparille tehnyt just näistä silhuettikuvista tauluja. Ne yleensä näyttää kyllä tosi siistille just sen takia, kun ne on semmosia aika simppeleitä, tosi näyttäviä ja yleensä aika paljon väriä. Joo, eikä tässä sen kummempaa. Emme osaa tästä enempää oikein kertoa. Menkää kuvaamaan, testailee.
Edelleen aiheet saa ehdottaa. Otan mielelläni idiksiä vastaan, jos on jotain, mistä haluatte kuulla. Niin pistäkää tulee.